Tervetuloa kaikille katsojille, tervetuloa uuden videon pari. Ja tähän heti alkuun mä sanon teille, käykää kaikki ottaa meikän somet haltuun, koska siellä te saatte ilmoituksen, milloin tulee video, milloin mä aloitan striimaa, milloin tulee mitäkin. Niin teidän on todella tärkeää, jos haluat seuraa mun elämää, käy kattoo ne sieltä ylös teidän oman sosiaalisen median verkostoihin lisäksi, koska se on hyvin tärkeää minulle ja teille, että tiedätte, milloin mitäkin tapahtuu, kuten tänäänkin tapahtuu jänniä. Ja nyt käydään semmoista aihetta, joka on varmasti kovin monelle nettiä selanneet tullut ilmi, niin Tuure Boelius on nyt luonut tälle päivälle, tai oikeastaan tuli eilen, tai tuli se niinku traileri, tai teaseri tuli, ja sitten tuli myös Spotifyhin ilmoitus, että nyt on tullut heidän uusi biisinsä, ja mä tein siitä ikään kuin videon, mutta sitten mä ajattelin, että mä haluan odottaa, että tämä niinku kyseinen musiikkivideo tulee, ja nyt se on tullut, ja tää musiikki oli ihan taas floppi. Ja mä pahoin pelkää, että musiikkivideo enemmän raiskaa nyt sen niin kun itse jääkiekko Suomen porukka, koska siis se jääkiekko. Mä ymmärrän kyllä, jos mitä se haetaan tällä biisillä, mutta täällä on niin iso massa ihmisiä olettaen, että tästä biisistä tulee Suomen MM-joukkueen biisi. Ja mä en yllättyisi, koska meillähän oli eräänä vuonna oli Euroviisuissa ärriseviä vanhoja ukkoja. Niin en mä yllätys nyt piivittämään pikkukakartuleen laulaa meille niinku Suomen MM-biisit, niin en mä yllättyis. Koska tää on niin iso juttu, ja oikeesti mäkin vähän niinku omalla tavallaan pelkään, tai ei pelkään, mutta kammoksun sitä ajatusta, että nytten Suomen joukko joutuu kantamaan tämän kaltaista biisiä vielä mukana, koska tää on ihan selvästi siihen tarkoitettu, jos joku lähtee väittämään, että tää ei oo kyse niinku mitenkään jääkiekko MM-meistä, niin kyllä tasan on. Koska en mä halua kuunnella biisiä, jossa puhutaan seksuaalisuudesta. Mä haluan kuunnella biisiä, joka vaan liittyy yleisesti kaikkeen. Sehän se Suomen musiikin pitäisi ollakin. Ja jos me katsotaan heti alkuun, niin täällä on 2600 likea ja 4000 dislikea, joten tää on ihan totaalisen ryysitty tää video alas, ja Kaiku Entertainmentilla on niinku iso ongelma. Tää ei tuu todellakaan päätyyn hyvin ehkä tällä kohdalla tän biisin kanssa, koska tää biisi on farssi. Mutta katsotaan, mä oon nähä. Jännänä katsotaan, miten käy Tuure Boeliuksen Lätkäjätkä Ville musiikkivideon kanssa, koska tällä voisi olla pointti, mutta mä haluan nähdä, että onko tää niinku yhtä farssi kuin aikaisempi. Lätkä jätkä Ville, kaikki tytöt kuolaa, kissa tappelee siitä, kuka saa olla senkaan. Mimmi tytke, kaikki mimmi titke, jokainen niistä haluu palaa, lätkä jätkä Ville. Siis tää alku lähti oikeesti niinku heti farssille, koska musiikki oli ok, mutta sit heti tuli nää sanotukset, niin tää meni heti niinku penkialle. Tässä biisissä heti tuli tää yksi asia esille, joka on se, että Tuuren sanotukset luodaan silleen, että Tuure olisi se niinku ymmärrä, joka biisi on se päähenkilö, on itse laulaja. Mut nyt luodaan tässä, että jokainen kolmijalkainen ihminen, eikä miespuinen henkilö, on Tuuren perään. Oleks minä vähemmistö? Minä en kuulu siihen joukkoon, joka in love Tuure. Kai mä sitten on vaan poikkeusihminen. Mä vaan olin pukkarissa muina miehinä. Ja voin kertoo, että Villen hauiksilla on pikkasen paljon. Miten se on päässyt sinne pukkariin edes? Miten se sinne mennyt? Koska ei sinne noin 1-2 vaan ryysitä sen verran, mitä mä tiedän jääkiekon niinku tiloisen. Sinne vaan niinku mennä. Varsinkaan stadissa, koska nehän on niinku vartioitu ja omalla tavallaan. Siellä niinku portsari kattoo niiden perät, sinne ei kukaan mene juuri tekemään mitään niinku tuhoja, niin ja Tuure on sen sisälle päässyt. Tell me, mä haluun tietää. Mulla on pakko huomioida, mä oon katsonut tän teaserin nyt niinku toistamiseen, tai tän kohan, niin tää kyseinen henkilö täältä niinku takarivistä, tai toiselta riviltä niin sanotusti, huomaa, että kuinka paljon siis kun katsotaan uudelleen ton pieni pätkä, ton 2 sekuntia noin.
Ei niinku kiinnosta vittua, kun on saatanan musiikkivideo, siis niinku, mitä se tekee tässä? Sitä niinku kysytti arvalla suuri osa näistä niinku tähän mukaan, koska tää ainakin vähän vaikuttaisi nyt siltä. Erehty varmaan sukupuolesta ainakin tällä periaatteella, mitä mun pitäisi feikata. Mä oon kamala ihminen. Ja siis ennen kuin nämä kaikki niin sanotut ihanat ihmiset, jotka alkavat minua syyttämään, että minä en hyväksy homoseksuaaleja, niin herran vitun lauta, minua ei kiinnosta yhtään kuka tunkee minnekin rööriin mitäkin, koska mun oma parhain kaverini on homoseksuaali. Siis mä voin sanoa, ainoastaan kaksi asiaa, missä tässä niin kuin ollaan omalla tavallaan kehitytty, on se musiikki ja kuvaustyyli. Että tää ei oo nyt selleen niinku juosenkustun näköinen, tässä niinku näkee, tässä on yritetty, mut noi sanat ja teema, ne ei vaan mene niinku yksi yhteen, ikään kuin. Mutta mä tiedän, että nyt tulee sanomaan, että mä oon hirveä ihminen, koska mä tekin tässä reaktiovideon, mutta kun tää on vaan mun mielipide, mä en voi vaikuttaa teidän mielipiteeseen, mitä te ootte mieltä, mun mielipide on vaan, että tää oli farssi, ja 4000 ihmisen mielestä myöskin tää musiikkivideo oli farssi, jotenka en mä varmaan yksi mun mielipiteeni kanssa, jotenka laikkimäärien perusteella suuri osa on mun kanssa samaa mieltä, ja joku olet tämä jo massa mukana, mutta ei. Mutta kiitoksia, kun katsoitte videoa. Muistakaa painaa like, jos tykkäisit tästä kyseisestä videosta. Kertokaa, mistä videosta olette seuraava kerran, mä reagoisin tai jonkun musiikkivideo, koska näistä on mun mielestä, kun jenkin tykkää katsoa näitä kaiken vaan musiikkivideoita, joita tulee Suomesta, niin laittakaa mulle sitten kommenttiboksiin tonne alas, minkä te haluatte seuraa meikä reagoi. Mutta jakakaa tää video teidän frendeille, WhatsAppissa, Snapchatissa, Instagram Directissä, Twitterissä, ihan kaikkelle, jakakaa tää video ja oikeesti käy katsomaan mun somet vielä ennen kuin lähette videosta. Me nähdään seuraavan kerran videon parissa. Se on sillä. Moro!